Joo. Vielähän tuota vois raakana ruokana heitellä yhden video linjalle. Montako sitä on? Monesko se on tänne, kun se neljäs? En minä edes muista. Onko niitä tullut nyt nakeltua? Ei sinne mitään. Vielä vähän heittäisi ajatuksia just tuosta työllistymishommasta ja tuosta koulutuksesta ja näin, niin siinä ei mitään sen puolella, että niin kuin nyt jotkut on tuumannut, että just sitä hyvää käytöstä ja onko hyvää käyttöä, niin semmosia ei toinen miettiä silloin, kun painetta eteenpäin menemme, niin ei kannata liikkoa jäädä semmosia niin kuin miettimään, että käytettäkö sinua hyvää, kun sä menet harjoittelua. Ei semmonen kannata. Se pitää vaan painoa eteenpäin ja ei pidä semmosia pelätä. Eikä pidä ajatella sitä, että no minä suon nyt sen 9 € päivää ja paljonko se nyt onkaan. Ja tullohan sitä nyt enemmän, että jos mietit tätä työmarkkina päivärahho, niin minähän saisin normaalisti sitä, jos minä en olisi missään, niin 520. Nyt minä saan sitä 940. Niin tullohan siihen monta sattoa lisää. Että kyllä se raha mulle kelepoo sekin. Ja se, että no nythän siinä tuossa tappauksessa, niin siinähän loppu kaikilta miehiltä työ. Eihän se minua koskenut, että koko firma ukolta loppuu hommat. Tämän kuun, vaan ensi kuun lopussa. Tämän kuun lopussa sanovat irti ja ensi kuussa loppuu. Niin niin se meni, mutta semmosia voi sattua ja tilanteet voi muuttua, niin kuin tuossa tappauksessa nyt sairastumiset sun muut, että onhan sillä nyt pitempi se on, mutta se nyt on mennyt semmoisessa, että minähän en voi niitä nyt ruveta nyt yksityiskohtaisesti puhumaan, että mikä sillä on, mutta kuiten niin, semmonen homma, että ei se pysty jatkamaan. Ja. Mutta silloin etittä aina löytyy paikkoja ja tuo ala on semmonen tämmösiä hommia, niin kuin sanotaan, touhumishommia, just niinku lumitöitä, kaikkea tämmösiä touhumishommia, niin kyllä niitä löytyy, kun tekee vaan, ihan varmasti. Ei ne lopu. Ja Ja nimenomaan semmoiselle, että kun mulla ei ole ongelma se, että onko minä kolan varressa, lapion varressa, minkä varressa minä olen. Se ei ole mikään ongelma mulla. Jollekin se saattaa olla, mutta mulle se ei ole, että minä tykkään semmoista ruumiillista hommasta. Saa touhuta ja näin, niin se on minun mieleen. Ja nythän, tässähän minä suon nyt, niin kun kouluttaja, niin opettaja soitti mulle, niin minä suon sieltä nyt tää, että opettajienkin puolelta suon nyt niin kuin suositukset. Menenpä minä mihin tahansa, niin ne seissä on minun takana. Ja niillä on kuitenkin 30 vuoden tausta niillä opettajilla. Kiinteistöhuoltoalalla oma firma on niillekin, että ne sanoo, että hyö asettuu sinun taakse suosittelijoissa. Ihan sen takia, koska ne tietää nyt, että tämä paikka, missä minä nyt olin, että miten paljon minä panostin siihen hommaan ja miten paljon minä tein siellä hommia. Että olihan se työnantajakin sanonut niille opettajille, että minä olen 120% painanut siellä. Niin ne lähtee sen takia suosittelemaan ja se on hyvä, että siellä on takana sitten, niin menee johon, niin voit sanoa, että joo, voitte kysyä sieltä ja näin. Se helpottaa vähän sitä. Ja Ja tosiaan siellä, niin kuin siellä missä minä olin töissä, niin siellähän minä päivät aika paljon nostelin just semmosia vitumosia, kun sanoin, että just, että mitään muuta ruumiillista, niin just semmosia niin kuin halakoja. Siellä tehtiin niin kuin polttopuita, kun ne lämpen ne huoltohallit siellä niin puilla. Elikkä tuommosia tukkia ja tuosta isompiakin, niin semmosia kantelin siellä päivät ja kassali ja näin, niin semmosta minä tykkään. Olihan siinä yksi toinen harjoittelija, mutta se ei nyt kestänyt. Se oli kuukauden päivät oli ja lähti pois. Minä olisin kyllä loppuun asti ollut, jos olisi jatkunut se, mutta ei olisi tullut sitä juttua, mikä nyt tuli. Niin. Eikä olisi keltäkään kaikille, jos olisi työt jatkunut, niin en minä. Sittenhän se olisi jatkunut ja näin. Ei siinä ole sitten ollut ongelma. Mutta se on niin kuin näissä hommissa se, että
ei voi niin kuin jäädä pelkkimään, että käte, eihän sitä tulisi mitään, jos halutaan työllistyä näin, niin aina pelättäisi, että kun ei, kun käytettä, ei se, mitä väliä sillä on. Ei mulla oikeastaan mitään merkitystä sille, että tässä vaiheessa, kun minähän nyt tämmössä koulutuksen ja kähän, se kuuluu siihen, että ollaan siellä harjoittelussa näin, niin ei se ole minun asia. Sehän on niihin häppeä. Aina sen häppeä, joka, jos joku käyttää, se on niiden häppeä, ei se minun häppeä ole. Minä tien hommat ja se on niihin, ne sop kattoo silloin peilin, ketkä, jos joku käyttää hyvää, niin se sop kattoo ite peilin. En minä kato peilin. Minun tarvii kattoo, että semmosta se on ja niin kuin missään muussakaan asiassa, niin mitäpä sitä turhaan pelkkäämään. Vaikka on esimerkiksi se, että voi verrata siihen, että mulla on niinku tupettajana, niin kohta 3 vuotta on näitä videoita tehnyt, niin on tullut tappouhkauksia, on tullut vaikka mitään, niin enhän minä niitäkään voi pelätä, semmosia pelätä, että nehän on minähän on se ajatellut aina, että jos ne on tullakseen, niin ne tullut. Ja näin. Tää ei mitään voi pelätä. Jota ei ole vielä tapahtunut. Niin ei siinä kato ihmiset mitään. Tässä porskutetaan koko ajan eteenpäin ja seuraavata paikkoa kuule lykäättä. Ja siinä yksi semmonen ehdotus oli opettajalta, niin kouluttajalta, että tuommoisen muotalo hommi. Sekki käpi mulla. Raktorilla ajelemaan ne paaluja nosta. Kaikkea tämmösiä hommia. Se olisi, kato, se olisi mulle kuin nyrkkisiliimme. Se on nimenomaan mennyt just siihen kategoriin, mistä minä tykkään, kun se saa touhuta niin vitusti. Se puita tehdään ja kaikkea vittu, että se on mukavaa. Minulla se ei iso, kun minä ajattelin sitä. Mutta ei, mutta no, ihan tosissaan, jos ajatellaan, niin ei mitään ongelmat. Mutta ei tässä mitään, tämä on kummoisen pientä ajatusta tästä. Heitin vähän tuosta työllistämishommasta ja miten minä ajattelen nämä asiat. Näin, että ei tässä mitään hätää ole. Minä lähdin nyt lämmittämään saunaa.